Kouluissa kuohuu, kirjasarja jatkuu edelleen. Tällä kertaa työoikeuden professori Seppo Koskisen haastattelu, sen tiivistelmä, jonka sitten julkaisi Helsingin Sanomat 12. syyskuuta 2018 liittyen edellisenä päivänä Kärsämäen kunnassa Pohjois-Pohjanmaalla toteutettuun Frosteruksen koulun värikäs-sanaisen rehtori Tuomo Pesosen hyllyttämiseen, joka sitten muuttui 17. syyskuuta irtisanomiseksi, eli virkasuhteen purkamiseksi. Menee hankalaksi, kun työnantaja reagoi näin voimakkaasti yksittäiseen kertailmaisuun, mutta ainakaan kunnan johtajan ja sivistystoimen johtajan mukaan tai kunnanjohtajan mukaan lähinnä ei ollut kysymys vain yhdestä sanonnasta tai lausunnosta tai ilmauksesta, vaan Pesoselle oli annettu rehtorille sopimattomasta käytöksestä ja kielenkäytöstä jo useita huomautuksia hänen virkasuhteensa aikana. Susanna Reinbult teki tämän haastattelun. No siinä tosiaan työoikeuden professori Koskinen ihmetteli sitä, että miten herkästi jotkut työnantajat voivat purkaa virkasuhteen. Ja sitten aikaisemmin vuonna 2018 oululainen kaupunginvaltuutettu Riikka Moilanen oli kutsunut valtuuston kokouksessa vähäosaisia ihmisiä ihmisroskaksi ja hänet nopeasti sitten erotettiin terveyskonserni Pihlajalinnan alueellisen toimitusjohtajan tehtävästä. Tämä oli artikkeli tilaajille, eli en sitten voinut lukea tätä sen pidemmälle. Ja tietysti jokin raja pitää olla, että jos on kysymys yksittäisestä lausunnasta, eikä viranhaltija ole tehnyt tai sanonut mitään muuta sopimatonta, ainakaan mitään sellaista, josta hän olisi saanut huomautuksen tai varoituksen, niin ei pelkästään yhden lausunnon perusteella minun mielestäni pitäisi erottaa, että yksi mahdollinen asia on, että määräajaksi pidätetään viran toimituksesta ja sitten henkilölle annetaan vaikkapa viestintään liittyvää koulutusta ja henkilö sitten vaikka kirjallisesti pyytää anteeksi sanomisiaan ja lupaa, että tällainen ei enää toistu ja sitten hän saa määräajan kuluttua jonkun viikon tai kuukauden kuluttua palata tehtäviin. Yksi toinen mahdollisuus on se, että hänet siirretään johonkin alempaan virkaan tai sitten virka on samaa luokkaa, mutta hän sitten vaihtaa työyksikköä tai työpaikkaa.